Tervetuloa Kassisen kokkikouluun. Tänään me duunataan makea sossi. Viimeksi me tehtiin se tiukka, ei niin makea. Me ollaan duunattu tänne nyt appelsiini, muutama valkosipuli, paprikaa. Ei mene vitun. Anna. Onko tuolla hyvä? Joo. 4 valtolaista. Onko hyvä? Se on aina hyvä. Joo. Nyt panna makea sossi. Onko desi hyvä? Joo. Sitten pitäisi tuoda tosi tietty panaa mennään sukuria sinne noin. Peppersin sinne niin pannaan noin, koska tulee oikein kiva. Tää on semmoista poikkeaa. Pannaan merisuolaa. Soijaa. Mitä pannaan? Mitä puuttuu? Nyt panna kaikki. Hei! Panna jekku! Häh? Jekku on aina hyvä. Häh? Noin! Taas tulee hyvä. Vittu, me ollaan vaan aika loistavia. No. Ja sitten. Hei, me jäi muuten niin lusikat ottamatta. Otetaan lusikka tuolla. Anna pakka tuolla. Sitten lusikka. Aika hyvä koostumus on. Ilkeä väristä. Ei välttämättä. Tää on ihan helvetin hyvä. Toimii!